Tässä uutisia Savitaipaleelta. Hyvää päivää. Tänään on torstai 18. päivä tammikuuta. Savitaipaleen uutisilla on tänään enemmänkin kysymyksiä kuin uutisia, ellei uutisena pidetä pandojen saapumista Suomeen. Nehän saapuvat juuri äsken Helsinki-Vantaan lentokentälle, josta jatkavat sitten matkaansa Ähtäriin. Miten pandat liittyvät Savitaipaleeseen? No siten, että eräs maanviljelijä tanskalaisten kollegoidensa tapaan tuumailee heikkenevässä tulokehityksessä, heikkenevässä markkinatilanteessa ja toimeentulossa uusia tapoja mahdollisesti parantaa toimeentuloa. Ja hän kertoi harkitsevansa mahdollisesti kannabiksen viljelyä. Juuri sitähän Tanskassa monet maanviljelijät jo miettivät, lähinnä sen opiskelua kirjoista. Tai sitten bambun kasvatusta, sekin kuulemma olisi mahdollista Suomessa. Ötököistä, jotka on sitten kolmas tämmöinen uusi tulonlähde, siis hyönteisten kasvatuksesta, hän ei vielä puhunut mitään. Mutta mennään niihin kysymyksiin. Savitaipaleen uutiset on saanut yli 20 kysymystä pienellä aikaa liittyen taas tähän Savitaipaleen kunnan Pappilanlahden ruoppausurakkaan. Siihen hän on mennyt jo lähes 800 000 ja mahdollisesti menee enemmänkin. Kysyjiä, jotka lienevät pääasiassa veneilijöitä, heitä kiinnostaa ilmeisesti pääasiassa kuitenkin vain se, että koska veneet sinne rantaan saadaan paikoilleen, että viivästyykö kauemminkin vai ollaanko aikataulussa. Uutisia Savitaipaleelta toimitus, eli siis käytännössä minä, lähetin 17. päivä varhain aamulla Savitaipaleen kunnan tekniselle johtajalle muutamia kysymyksiä koskien Pappilanlahden ruoppauksen nykytilaa. Toivottavasti kysymyksiin saadaan vielä vastauksia. En heitä nyt kirvestä kaivoon, mutta normaalisti vastauksia on tullut lähes paluupostissa. Niin että toivotaan, ettei kunnan tiedotuspolitiikka ole muuttumassa sellaiseksi, että mitään tietoja ei anneta. Tässä tämä sähköposti, jonka nyt luen tähän lopuksi. Aluksi kiitän aiemmista vastauksista näin. Kiitos aiemmista vastauksistasi koskien ruoppausurakkaa. On hälventänyt epätietoisuutta kunnan osalta. Virkamiehenähän vastaat vain luottamusmiesten tekemistä päätöksissä tässä urakassa. Eli tietenkään siihen suuntaan en projektia kyseenalaista. Suunta on muualla. Olen saanut yli 20 yhteydenottoa taas kuntalaisilta ja kesäasukkailta, lähinnä kai veneenomistajilta, koskien Pappilanlahden ruoppauksen nykyvaihetta. Olisitko ystävällinen ja vastaisit muutamaan kysymykseen epätietoisuuden hälventämiseksi? 1. Olet julkisuudessa sanonut, että mikäli ruoppaustyöt siirtyvät tämän vuoden puolelle, kunta saa viivästyskorvauksia. Siirtyvätkö työt? Tuleeko viivästyskorvauksia? Suuruusluokka. 2. Riittävätkö geotuupit tilavuudeltaan? Jos eivät, niin miten on voinut syntyä laskuvirhe ja kenen toimesta? Riittääkö kenttä uusille geotuubeille? 3. Aluevalvontaviranomaisten lupaehtojen mukaan ruoppaustyötä saa suorittaa vain
1.5. asti. Eli loput pitäisi tehdä ilmeisesti huhtikuun aikana. Päätös perustunee kesäkaudella tehtävien ruoppausten haitta-arvioon ihmisille ja ympäristölle. Mikäli ruoppausta vielä suoritetaan, ehditäänkö työt tehdä lupa-aikana? Siirtyykö syksyyn? Paljonko kuutioita on nyt ruopattu? Tavoitehan kai oli 6500 kuutiometriä ja lupaa haettiin 8500. Onko ruoppausmassoille löytynyt loppusijoituspaikkaa? 4. Onko arvioita, edesarviota, mahdollisista kunnalle aiheutuvista lisäkustannuksista ja niiden suuruudesta? Ja mitkä ovat tähänastiset menot? Onko mahdolliset lisämenot talousarviossa? 5. Onko laiturirakenteet tekevä ja asentava urakoitsija valittu? 6. Ollaanko vielä laiturialueen käyttöönoton suhteen alkuperäisessä aikataulussa? Jos ei, niin milloin on uusi käyttöönoton arvioitu päivämäärä? Ja viimeiseksi 7. kohta. Aiotaanko hyvissä ajoin kuntalaisia ja muitakin veneilijöitä informoida, mikäli tulee viivästyksiä alkuperäiseen aikatauluun? Lopuksi tässä ilmoitan, että teen asiasta edelleen kansalaisraportointia ja käytän vastauksiasi tiedottamiseen. Liekö tämä viimeinen lause sitten jossain määrin arveluttanut tai jopa pelottanut, en tiedä. Toivon kuitenkin, että vastauksia saadaan. Hanke on kuitenkin kunnalle valtavan kallis. Rahaa palaa varmasti 1 000 000 luokkaa lähes. Ja monien kesäasukkaiden kiinnostusta lisää käyttöönoton päivämäärä ja sen mahdollinen viivästyminen. Sekä tietysti kuolimon tilasta kiinnostuneita ihmisiä kiinnostaa tällaiset ruoppaustyöt ylipäätään. Hyvää päivänjatkoa kaikille. Kiitos tältä erää.